Eli tervetuloa tänne luennolle. Meillä on aiheena tänä päivänä korpuutta ja kohtaamattomuutta, mikä on lapsen kannalta kasvatuksessa haitallista. Ja mun nimeni on Satu Rauhala. Olen taustaltani kasvatustieteilijä ja erityispedagogi. Työskentelen tällä hetkellä tuolla Ensi- ja Turvakotien liitossa. Ja tulen puhumaan nyt tosiaan tänään näistä aiheista. Lähdetään liikkeelle. Eli se, mistä me tänään tullaan puhumaan tällä luennolla, niin ensin puhutaan vähän tällaista suomalaisen kotikasvatuksen historiasta ja juurista ja sellaisesta sukupolvien ketjusta ja siitä perinnöstä, että mitä sieltä meidän omasta kasvatuksen historiasta nousee meille tänä päivänä pohdittavaksi. Ja seuraavaksi mietitään sit erilaisia näkökulmia ja käsitteitä ja tulokulmia siihen, että miten meillä itse kullakin on mahdollista tavoittaa sit sitä omaa vanhemmuutta ja millä tavalla sitä voi pohtia ja lähestyä. Sitten mä käyn läpi tällä luennolla, että mitä tiedetään tämän päivän tiedon valossa olevan lapsen kannalta kasvatuksessa erityisesti haitallista. Ja lopuksi sitten pohditaan tällaista, voisi sanoa, kasvatuksen uutta suuntaa ja hahmottelen tuollaisia kannustavan kasvatuksen näkökulmia ja piirteitä. Mä oon nyt diassa 3. Eli kun puhutaan siitä, että mikä on lapsen kasvussa ja kehityksessä, tai mikä on siinä vanhemman toiminnassa suotavaa tai ei suotavaa, haitallista tai mikä on hyvää, niin kyllä meidän pitää lähteä siitä, että mitkä on niitä lapsen perustarpeita. Ja toisaalta tämä kiinnittyy sellaiseen ajatukseen, että lapsella on oikeus, ihan jokaisella lapsella on oikeus turvalliseen kasvuun ja kehitykseen ja semmoiseen niin kuin turvalliseen kodi-ilmapiiriin. Lähdetään ihan liikkeelle siitä, että lapsella on monenlaisia tarpeita. Lapsella on tällaisia fyysisen kasvun ja kehityksen tarpeita. Aika moni ehkä pienen vauvan tai ihan pienen lapsen äiti pohtii sitä, että millaista se pienelle lapselle annettava ravinto tulisi olla tai ihan miten imetys lähtee käyntiin ja mistä vaiheessa syödään niitä kiinteitä ja noin poispäin. Ja meillä on asiantuntijoita, jotka antaa aika paljon suosituksia ja ohjeita myös näistä. Ja toisaalta tunnistetaan, että lapsi tarvitsee, pieni lapsi, paljon lepoa ja unta ja myös sitä liikuntaa ja liikkumista. Lapsi tarvitsee myös tulla suojelluksi. Häntä pitää suojella erilaisilta vaaroilta ja vaarallisilta, haitallisilta tilanteilta. Hän tarvitsee valvontaa, sitä, että aikuiset ohjaa ja valvoo sitä, että mitä lapsi puuhailee ja mitä hän tekee. Mä ajattelen, että monelle pienen lapsen vanhemmalle nämä fyysiset tarpeet on aika keskiössä siinä arjen kotielämässä ja niistä saa paljon tietoa ja ohjausta asiantuntijoiden puolelta. Mutta sitten lapsella on myös tällaisia tunne-elämän kasvuun ja sosiaaliseen kasvuun liittyviä tarpeita, mitkä ei ehkä ihan samalla tavalla, mä ajattelen, että ole niin kuin meidän puheista ja keskusteluissa esimerkiksi sitten erilaisten ammattilaisten tai vanhempia ohjaavien neuvojen tahojen puolelta. Lapsella on ihan perustavaa laatua oleva tarve liittyä toisiin, olla vuorovaikutuksessa toisten kanssa ja olla osa sitä perhettä ja perheyhteisöä, että ihan yksinkertaisesti sanottuna, niin eihän pieni lapsi selviä hengissä ilman, että hän liittyy muihin ja on osa sitä perhettä. Lapsella on myös tarve tällaiseen niin sanottuun turvalliseen kiintymykseen. Puhutaan kiintymyssuhteesta, se sana voi jo olla monelle ihan tuttu. Ja mitä se tarkoittaa, niin se tarkoittaa sitä, että lapsi tarvitsee siihen rinnalleen sellaisen aikuisen vanhemman, jonka kanssa hän voi muodostaa tämmöisen pitkäkestoisen ja jatkuvan ja kestävän vastavuorosuhteen ja
ja semmoiseen lämpimään tunteeseen liittyvän suhteen. Lapsi tarvitsee sellaisen aikuisen, joka siellä omassa touhuissaan ja omassa arjessaan kantaa sitä lasta mielessään. Ja toisaalta kantaa sitä lapsen tunnetta ja kokemusta mielessään sille, että aikuinen pohtii, että miltähän siitä lapsesta mahtaa tällä hetkellä tuntua ja mitä hän mahtaa just nyt kokea tai ajatella. Ja se on hyvin tärkeä lapsen tarve ja myös tärkeä vanhemman taito. Lapsi tarvitsee tulla kuulluksi ihan omana ainutkertaisena itsenään. Ajatellaan niin, että jokainen syntyvä lapsi on semmoinen aivan oma erityinen itsensä, semmoinen pieni persoona, jolla on oma temperamentti ja omanlainen tapa esimerkiksi reagoida maailmaan ja erilaisiin asioihin. Että vaikka nenä on isän puolelta ja silmät äidiltä ihan selvästikin, niin se lapsi on aivan ainutkertainen ja oma itsensä. Ja lapsi tarvitsee tulla kuulluksi ja nähdyksi ja kohdatuksi ihan omana ainutkertaisena itsenään. Kantavana ajatuksena tässä on sellainen, että suhtaudutaan silleen avoimen uteliaasti sen pienen lapsen äärellä ja pohditaan, että millaisia tarpeita ja piirteitä just tällä lapsella on. Lapsella on tarve myös läheisyyteen ja jakamiseen ja ennen kaikkea semmoiseen iloiseen ja hyväksyvään ilmapiiriin ja tunteiden jakamiseen. No, lapsella on myös perustavaa laatua oleva tarve kasvaa omaksi itsekseen, kasvaa itsenäiseksi ihmiseksi, joka on erillinen niistä vanhemmista. Ja viimeistään siinä leikki-ikää lähestyttäessä taaperon ottaessa askelia, kun hän ihan fyysisestikin lähtee kauemmas isästä ja äidistä. Ja viimeistään niin sanottujen tahtovuosien, tahdon kasvun aikana sitten tämä kyllä konkretisoituu vanhemmille. Kaiken kaikkiaan lapsi tarvitsee sen, että hänen tarpeensa tyydytetään oikea-aikaisesti. Mitä pienemmästä lapsesta on kyse, niin tietenkin sitä välittömämmin lapsi tarvitsee esimerkiksi nälän tai lohdutetuksi tulleen kokemuksen. Ja että lapsen tarpeita pitkässä aikavälissä tyydytetään ennakoitavasti sille, että lapselle ajan myötä syntyy semmoinen turvallinen ja luottavainen tunne, että kun hän itkee, niin hänen itkunsa vastataan. Kun hänellä on nälkä, niin hän saa ruokaa. Ja kun hän kaipaa sitä äidin tai isän syliä ja lohtua, niin hän myös sen saa. Voidaan ajatella, että tämmöinen vakaa ja tuttu ja turvallista rataa etenevä arki, jossa on riittävästi aikaa sekä lepoon ja leikkiin ja semmoiseen rauhalliseen, mukavaan, hyvin kohtaavaan yhdessäoloon, niin mistä elementeistä rakentuu sitten lapsen hyvän kasvun ja kehityksen turvaava ympäristö. Mennään tuohon dian 4. No, kun lähdetään puhumaan, että mikä siinä vanhemmuudessa tai kasvatuksessa on sitten semmoista suotavaa suuntaa tai hyvää tai jopa haitallista, niin kyllä meidän on hyvä hetki miettiä, että mikä sen kasvatuksen tavoite on. Mitä me tavoitellaan vanhempina? Millaiseen maailmaan me halutaan lapsia kasvattaa? Millaiseksi me halutaan, että tämä maailma tulee? Jo vähän tuolleen kasvatusfilosofisesti ajattelen. Ja tämän kasvatuksen tavoitteen voi niin kuin pohtia muun muassa siitä näkökulmasta, että tuetaanko me lapsen kehityksessä ja siinä lapsen toiminnassa vaan sitä, että lapsesta kasvaa hyvin osaava ja suorittava, jopa tämmöisiä huippusuorituksia erilaisilla elämäosa-alueilla pystyvä yksilö ja aikuinen, mutta että samalla sen lapsen itsetunto riippuu jatkuvasti siitä, että hän saa menestystä ja hän niin kuin suorittaa ja hänet nähdään sen kautta. Vai nähdäänkö sitten, että lapsi on tärkeä, häntä arvostetaan ja rakastetaan ihan omana itsenään, sellaisena kuin hän on. Ihan vaan jo se, että olen olemassa, niin olen tärkeä ja olen rakastettu.
toisaalta se, että miten lapsi katselee sitä maailmaa ja miten hän suhtautuu sitten muihin ihmisiin ja siihen ympäröivään todellisuuteen, että syntyykö lapselle siinä oman kasvun myötä sellainen kokemus ja tunne, että mun pitää olla vähän varuillani koko ajan, että muut ihmiset voi haluta mulle pahaa tai että mun pitää olla reipas ja pärjätä omillani, en voi olla tarvitseva. Vai ajatellaanko niin, että me halutaan kasvattaa sellaisia lapsia ja nuoria ja myöhemmin aikuisia, jotka ajattelee, että muut ihmiset on pääsääntöisesti luotettavia. Maailma näyttäytyy turvallisena ja luotettavana paikkana ja voin turvautua muihin ihmisiin. Ja onko lapsen turvallista ja luvallista ja suotavaa kertoa ihan kaikista tunteista ja tarpeista? Vai onko sitten joitain sellaisia tarpeita ja tunteita, joiden ilmaiseminen tai joiden näyttäminen on hävettävää ja merkki heikkoudesta ja ympäristössä ei sitä siedetä? No, lyhykäisesti sanottuna, niin tämä voisi tiimistää silleen, että jotta me tuetaan lapsen monenlaisia tarpeita ja hyvää kasvua ja kehitystä, niin me kasvatettaisiin sellaisia hyvän itsetunnon ja positiivisen minäkuvan omaavia ihmisiä, jotka tulee ihan hyvin toimeen muiden kanssa ja pystyy niin kuin käyttämään sen potentiaalia, joita heillä on tällä ainutkertaisella ihmisellä on käytettävissään. Tähän suunnan näyttämiseen liittyy vielä tällainen hieman kasvatusfilosofinen ajatus siitä, että toisaalta meidän kasvattajien vanhempien tehtävä on aika rohkeasti osoittaa, että millaista maailmaa me halutaan, millainen me halutaan, että maailma on jatkossa. Me osoitetaan se suunta ja riippumatta niistä tosiasioista, mitkä ehkä tällä hetkellä vallitsee, niin me niin kuin päättäväisesti vaan niin kuin kasvatetaan tietynlaiseen tulevaisuuteen näitä lapsia. Muistan tuossa joku aika sitten asiantuntija sanoneen, että meidän tulee kasvattaa lapsia sille, että he pärjää tässä kylmässä ja kovassa ja karussa maailmassa. Ja mä ajattelin, että mitä sellainen ajatus vanhemman päässä tarkoittaa sitten siinä vuorovaikutuksessa tai vanhempana olemisessa siellä arjessa, että millä tavalla me tuetaan lasta pärjäämään kylmässä ja kovassa maailmassa. Sehän kuvaa meidän omaa näkemystä ja asennetta ja ajatusta siitä, että millainen tämä maailma on ja millaiseksi me haluttaisiin, että se jatkossa tulee. Mennään diaan 5. Mä puhun seuraavaksi vähän enemmän tästä suomalaisen kotikasvatuksen historiasta ja siitä kasvatuskulttuurista, mitä on löydetty, että mikä on niin kuin meidän suomalaiselle kasvatukselle ollut ominaista ja vähän siitä, että miten ne ehkä vaikuttaa tänä päivänä. No, käsitys hyvästä kasvatuksesta ja kasvatuksen päämääristä ja ideaaleista, niin sehän elää ja muuttuu vuosien ja vuosikymmenten myötä ja saatossa. Eli käsitys hyvästä vanhemmuudesta elää ja muuttuu. Se on aina omanlaisensa itse kunkin sukupolven ajatuksissa ja riippuvainen siitä ympäristöstä ja kulttuurisesta kontekstista. Ja tietysti myös sitten meidän ymmärrys lapsen tarpeista muuttuu ja kehittyy ajassa. Esimerkiksi tieteelliset tutkimusmenetelmät pystyvät tuottamaan meille jatkuvasti uutta tietoa siitä, että mitä siellä lapsen kasvussa ja kehityksessä tapahtuu tai miten esimerkiksi lapsen keskushermostoissa tai aivojen kehityksessä tapahtuu. Kantavana ajatuksena tässä mun puheenvuorossa on se, että meillä vanhempina, niin sillä meidän omalla kasvuhistorialla ja niillä lapsuuden kokemuksilla ja nuoruuden kokemuksilla, niin niillä on aika vahva merkitys siihen meidän omaan vanhemmuuteen ja tapaan kasvattaa lasta. Ja tiedetään, että meidän vanhempien tavoissa kasvattaa lasta ja olla lapsen kanssa vuorovaikutuksessa on paljon semmoisia piirteitä ja elementtejä ja uskomuksia, jotka periytyy sieltä meidän omilta vanhemmilta tai jopa isovanhemmilta ja suvulta ja meille tärkeiltä ja merkityksellisiltä aikuisilta. Se, mitä me erityisesti peritään
niin ne on arvoja, asenteita ja erilaisia tyylejä. Puhutaan tällaisesta niin sanotusti ylisukupolvisuudesta tai sosiaalisesta perinnöstä. Tätä myötä sitten meillä on semmoisia aika intuitiivisia ja tiukassa istuvia näkemyksiä siitä, että mikä siinä kasvatuksessa on hyvää ja mikä tärkeää ja mikä on toivottavaa ja todellakin, että mihin suuntaan ja millaiseen maailmaan me halutaan lasta kasvattaa. Ja myös se, että mikä on meidän käsitys lapsesta, että millainen lapsi on, puhutaan niin sanotusta lapsikäsityksestä. Mikä on tietyn ikäiselle lapselle ominaista, ominainen tapa toimia tai ominaista reagoida tiettyihin asioihin. Ja sitten nämä arvot ja asenteet myös määrittää sitä, että millä tavalla me tulkitaan vanhempina sitä lapsen käytöstä. Mitä sen lapsen ilmaisun tai näkyvän käyttäytymisen takana on. Silloin kun perheessä on kaksi vanhempaa, niin se vanhempien yhteinen kasvatuskulttuuri on tietenkin sitä, että mitä molemmat tuo sieltä omasta kasvuhistoriastaan ja omista kokemuksistaan, ja ne siinä perhearjessa sitten muodostuu lapsen näkökulmasta yhtenäiseksi kodin ilmapiiriksi ja sen kodin kasvatuskulttuuriksi. No, Dian otsikkona on, että kasvatuksen perintö haasteena, ja miksi sitten haasteena? Niin tietenkin parhaassa tapauksessa se, mitä me on peritty sieltä omasta kasvuhistoriasta, omilta vanhemmilta tai meitä kasvattaneet henkilöiltä, on niin kuin semmoisia hyviä kokemuksia ja muistoja siitä, että miten me on tultu hoivatuksi ja hoidetuksi ja miten meidät on kohdattu. Ja sitten me peritään semmoista ilosta ja positiivista ja myönteistä asennetta suhtautua lapseen ja kunnioittavaa kohtaan. Mutta kun tarkastellaan tätä tilannetta niin kuin Suomessa kansakunnan tasolla, niin kyllä sieltä on löydetty sellaisia piirteitä, että suomalaiselle kotikasvatukselle on tuossa ihan parin sukupolven takana ollut ominaista tällainen ankaruuden ja kurin ja tottelevaisuuden ja vähän tällainen puhumaton ja toisaalta niin kuin varhaiseen yksin pärjäämiseen korostava ilmapiiri. Sille on haettu selitystä ihan meidän omasta historiasta, johon on kuulunut sotia ja sitä myötä esimerkiksi väkivaltaa tai pulaa erilaisista arjen välttämättömyyksistä, välillä ihan ruoasta ja ravinnosta. Ja ne on leimanneet sitten perheiden elämää ja perheiden vuorovaikutusta ja sitä kautta myös sitten sitä lapsen kasvua ja kehitystä. Esimerkkinä tästä voisin mainita tällaisen ruumiillisen kurituksen perinteen, joka on elänyt hyvin vahvana. Se on hyväksytty ja siihen jopa kannustettu menneinä aikoina, ja Suomessa laki on kieltänyt lapsen ruumiillisen kurituksen vuonna 1984. Tänä vuonna tulee 30 vuotta siitä kuluneeksi. Meillä on sanontoja muun muassa, jotka kuvaa tätä suomalaista kasvatusperinnettä ja siinä korostunutta varhaista itsenäisyyteen kasvamista, sitä, että karaistaan jollain tapaa lapsia pärjäämään siinä maailmassa. Esimerkiksi tällainen, että antaa vauvan itkeä, että keuhkot vahvistuvat. Ja kyllä me tänä päivänä tiedetään, että vauvan itkuun tulee hyvin nopeasti vastata, ja siellä on niin kuin vauvalla tärkeä viesti ja tarve takana. Tai sitten, että pojat eivät itke. Meillä on tällaisia sukupuolittuneita käsityksiä siitä, että millaisia ne pienet tytöt on tai millaisia pienet pojat on. Tuossa aiemmin mainitsin tämän turvallisen kiintymyksen lapsen tarpeena ja puhuin tällaisesta kiintymyssuhteesta tai kiintymyssuhdemallista. No, siellä meidän kotikasvatuksen historiassa on löydetty sellainen piirre, että se vallitseva kiintymyksen malli ei suinkaan ole ollut se täysin turvallinen malli, vaan puhutaan tällaisesta niin sanotusta välttelevästä kiintymyksestä. Ja sitä kuvaa pääpiirteissään se, että lapselta odotetaan pärjäämistä, semmoista reippautta ja omillaan pärjäämistä. Ajatus on, että en tarvitse muita. On niin kuin itse riittävä ja pystyy ikään kuin itse
säätelemään omaa toimintaansa ja säätelemään tunteitaan. Ja sellainen etenkin heikkous ja se, että tarvitsee muita, mikä on hyvin inhimillistä, kaikkien meidän ihmisten yhteinen piiri ja ennen kaikkea kuuluu pienen lapsen kasvuun ja olemukseen, niin että se on semmoinen heikkous ja tarvitsevuus on ollut hävettävää. Vanhemmat ovat ehkä olleet fyysisesti läsnä, mutta eivät sitten niinkään niin sanotusti tunnetasolla saatavilla tai lapsen käytettävissä. Ja erityisesti ne negatiivisten tunteiden tunnistaminen ja varsinkin ilmaiseminen on meillä Suomessa ollut vähän vaikeaa. Kaiken kaikkiaan meillä ei ehkä ole totuttu kovin paljon puhumaan ylipäätänsäkään tunteista. Sitä ei ole pidetty tärkeänä eikä merkityksellisenä. Mennään sitten diaan 6. No miten sitten lähtee tarkastelemaan sitä omaa vanhemmuutta? Tapoja on tietysti monia, mutta mun viesti on tällä luennolla ehkä se, että sieltä arjen huiskien ja hulinan keskeltä olisi suotavaa, että me vanhemmat löydetään semmoisia pieniä hetkiä välillä niin kuin pysähtyä ja tarkastella ja pohtia sitä, että millaisia me ollaan vanhempina. Mä tässä tuon muutamia näkökulmia ja muutamia tapoja tarkastella vanhemmuutta ja lähden liikkeelle tällaisesta vanhemmuuden tyylit ajatuksesta. Siinä tyyli kasvattaa olla vanhempana jaetaan 4 luokkaan sen mukaan, että miten siinä omassa tyylissä korostuu rajat ja rakkaus. Yleisesti tämä jäsennys kuvaa vanhemman asennetta ja suhtautumista lapseen ja ehkä vähän sitä aikuisten välistä vuorovaikutusta ja sitä kautta kodin ilmapiiriä. Palataan myöhemmin vielä tähän diaan näiden muiden kohtien muodossa. Tässä on kuva, jossa ensinnäkemältä on paljon asiaa, mutta käydään sitä tässä ihan rauhassa läpi. Tässä on nämä 4 laatikkoa ja ikään kuin 2 horisonttia on tämä vaaka-akseli, kun näin päin menevät ja toisaalta niin kuin nämä vaaka-akseli siis näin päin menevät ja pystyakseli tässä suunnassa liikkuvat ominaisuudet. Eli toisaalta nämä oikeanpuoleiset laatikot kuvaa sellaista vanhemmuuden tyyliä, missä on aika vähän niin sanotusti rakkautta ja tällä rakkaudella mä tarkoitan tässä kohtaa sellaista lämmintä tunneviestintää ja lapsen arvostamista, lapsen huomioimista, erilaisia hellyyden osoituksia, lapsen sylissä pitämistä ja silittämistä ja lapsen katseeseen vastaamista ja hellimistä ja ylipäätänsä sitä, että lapsi saa kokemuksia niin sanotusti rakkaudellisesta kohtaamisesta. Ja puolestaan nämä 2 vasemmanpuoleista laatikkoa kuvaa siis sitä, että sitä on paljon ja tässä oikeanpuoleisessa laatikoissa sitä on vähän. Ja pystyakselissa tuolla 2 ylemmässä laatikossa on sellaiset vanhemmuuden tyylit, joihin sisältyy aika paljon rajoja, lapsen käytökselle asetettuja rajoja ja vaatimuksia. Ja tässä mä tarkoitan rajoilla sellaista vanhemman toimintaa, jolla hän ohjaa sitä lapsen käytöstä. Opettaa lapselle, että mikä on sallittua ja mikä on ei-sallittua ja asettaa lapselle vaatimuksia ja odotuksia. Ja se, miksi nämä vanhemmuuden tyylit otin tänään tähän luentoon, niin on todettu, että koska nämä kuvaa niin kuin niitä meidän omia asenteita ja arvoja, niin nämä vanhemmuuden tyylit tuppaa olemaan melko pysyviä. Tarkastellaan ensin tätä kakkoslaatikkoa, nämä niin sanotusti ankarat tai komentelevat vanhemmat. No, tällaiselle vanhemmuustyylille on todellakin siis ominaista, että näitä rajoja on paljon ja samalla semmoista lämmintä vuorovaikutusta ja rakkautta on vähän. Aikuisen sana on yksinkertaisesti laki. On tärkeää, että lapsi tottelee aikuista. Perheen keskiössä ei suinkaan ole ne lapsen tarpeet, vaan enemmänkin sitten aikuisten tai siihen perheen arkeen jollain muulla tapaa liittyvät tai muiden ihmisten tarpeet.
ominaista on tällainen tiukka lapsen toimintaa rajoittava kontrolli. Vanhemmat aika vähän keskustelee lapsen kanssa, perustelee tai pohtii niitä sääntöjä ja kieltoja, joita he asettaa. Ja usein tähän sitten liittyy se, että sitä tottelevaisuutta ja kuria ylläpidetään rangaistuksilla. No, ehkä voisi ajatella, että tämä vanhemmuustyyli on niin kuin se, mistä aiemmin puhuin suomalaisessa kotikasvatuksessa päällimmäisenä ja vallitsevana tapana kasvattaa lapsia. Ja tottahan se on, että kyllä tällaisten vanhempien lapset on ahkeria ja tottelevaisia. Mutta samalla he voi olla aika passiivisia, niin sanotusti ulkoa muiden tarpeista ja toiveista ohjautuvia ja muista riippuvaisia. Ja esimerkiksi lapsen itseluottamus ei kehity kovin hyväksi. Seuraavaksi mennään tähän vanhemmuuden tyyliin, johon sisältyy hyvin paljon rakkautta ja lämpöä, mutta samalla sitten vain vähän lapsen käytöksen ja toiminnan rajoittamista ja lapselle asetettuja vaatimuksia. Siellä on lapsen tarpeet ja toiveet hyvin selvästi keskiössä ja jopa silleen, että ne ohjaa vanhempien toimintaa ja säätelee sitä perheen arkea. Lapselle ei esitetä rajoja tai vaatimuksia, vaan enemmän ne esitetään tällaisten ehdotusten tai kysymysten toivomusten muodossa. Ja sitä kautta vanhempi koittaa osoittaa jotenkin epäsuorasti sen oman ajatuksensa, näkemyksensä tai mielipiteensä, kyseenalaistamatta kuitenkaan sitä lapsen päätöstä tai tapaa. Ja kertomatta lapselle suoraan, että joku asia on kiellettyä tai epäsopivaa. Lapsen silmiin tämä voi näyttäytyä jopa laiminlyöntinä ja sellaisena välinpitämättömyytenä, että aikuinen ei kannalla vastuuta, vaan se vastuu jää lapselle itselleen kannettavaksi. No, tällaisessa kasvuympäristössä kasvanut lapsi voi olla melko impulsiivinen. Hänellä voi olla kokemus turvattomuudesta ja tämmöisiä vähäisiä itsehallinnan taitoja. Hän voi kokea syyllisyyttä ja hakea jatkuvasti aikuisen hyväksyntää. No, sitten ollaan siinä vanhemmuuden tyylissä, johon sisältyy hyvin vähän sitä lämmintä tunneilmaisua, mutta myös vähän rajoja ja ohjausta. Puhutaan niin sanotusti laiminlyövästä vanhemmasta ja on aivan selvää, että tässä jäsennyksessä niin tämä on lapsen kasvu- ja kehityksen kannalta hyvin, hyvin niin kuin vaarallinen ja turvaton kasvuympäristö. Vanhempi ei syystä tai toisesta pysty huolehtimaan niistä lapsen perustarpeista. Vanhempi ei ole sitoutunut siihen omaan roolinsa toimia vanhempana eikä sitoutunut lapseen. Et lapsen näkökulmasta hän voi olla aika arvaamaton ja pelottava. Lapsen tunnetta leimaa syvä kokemus arvottomuudesta. Sitten meillä on vielä yksi vanhemmuuden tyyli jäljellä ja tämä vanhemmuuden tyyli on nimetty tällaiseksi ohjaavaksi lapsilähtöiseksi kasvatustyyliksi ja sille on ominaista se, että siinä vanhemman ja lapsen välisessä suhteessa on hyvin paljon just lämmintä ja vastavuorosta ilmaisua ja tunnetta. Ja vanhemman toiminnan pohjana on ne lapsen yksilölliset tarpeet, mutta huomataan, että ne ei silti sellaisinaan säätele sitä vanhemman käytöstä tai suoraan muodostu niin kuin perheen keskiöön niin kuin siinä sallivassa tai hemmottelevassa vanhemmuuden tyylistä. Vanhempi kantaa vastuunsa, mutta hän silti keskustelee lapsen kanssa, perustelee asioita, ottaa lapsen mielipiteet huomioon ja tuottaa lapselle sen kokemuksen, että hän on tullut kuulluksi. Ja hän on osallinen häntä koskevissa asioissa. Vanhempi osoittaa hyväksyntää ja luottamusta lasta kohtaan ja rohkaisee muun muassa lasta oman ikätason mukaiseen itsenäiseen ongelmanratkaisuun. No, voidaan ajatella, että tässä on lapsen näkökulmasta oikein hyvät eväät sille, että hän kasvaa niin kuin hyvän itsetunnon ja positiivisen minäkuvan omaavaksi ja hänellä on hyvä toimintakyky
jatkoa ajatellen. Hän suhtautuu silleen avoimen innokkaasti ja uteliaasti maailmaan. Palataan vielä tähän laatikkojäsennykseen, ja nyt tänne on ilmestynyt tuommoinen pilvi, jossa on vähän vieraan kuulonen sana, psykologinen kontrolli. Tämä psykologinen kontrolli on semmoinen aivan erityinen lapsen käyttäytymisen säätelyn muoto ja lapsen ohjaamisen muoto. Puhutaan myös lapsen syyllistämisestä tai manipuloinnista. Tämä tarkoittaa sitä, että vanhempi pyrkii ohjaamaan ja kontrolloimaan lapsen käytöstä sieltä lapsen ajatusten ja tunteiden kautta, eli hyväksi käyttämällä sitä lapsen rakkautta ja riippuvuutta ja kiintymystä siihen vanhempaan. Syyllistämällä, aiheuttamalla ahdistusta tai esimerkiksi epäämällä omaa rakkauttaan. Käytännössä sellaisena ilmauksina, että äiti ei kyllä rakasta sua yhtään, jos sä käyttäydyt noin tyhmästi, tai että taas saan hävetä, kun menit tekemään noin hölmästi tai olit noin hölmö. On todettu, että silloin kun vanhemman tyyli on muutoin tällainen ohjaava tai lapsilähtöinen ja siihen sisältyy paljon sellaista lämmintä ja läheistä tunneilmaisua, niin kun vanhempi käyttää tällaista syyllistävää kasvatusta, niin se on lapsen näkökulmasta hyvin ristiriitaista ja erityisen haitallista. Me käytiin näitä vanhemmuuden tyylejä tässä läpi ja mä vielä palaan nopeasti näihin muihin näkökulmiin tai tapoihin tai jäsennyksiin tutkailla sitä omaa tapaa olla vanhempana. Meillä on tämmöinen käsite ja sana kuin kasvatustietoisuus. Ja sillä tarkoitetaan yksinkertaisesti sitä, että kuinka tietoista ja tietoisesti valittua ja tarkasteltua se vanhemman tapa olla lapsen kanssa, toimia vanhempana on. Pystyykö vanhempi esimerkiksi ymmärtämään mahdollisuudet tehdä erilaisia valintoja tai arvioimaan toisaalta, että mitä siitä seuraa, jos mä valitsen tehdä näin tai mitä tästä toisesta tavasta seuraa. Että on aivan selvää, että suuri osa siitä meidän arkivanhemmuudesta on semmoista tiedostamatonta sieltä selkäytimestä tulevaa tai siinä tilanteessa syntyvää. Mutta esimerkiksi tässä tämän luennon aikana, kun asettuu kuulemaan erilaisia tapoja olla vanhempana, niin kaikki tämä herättelee sitä omaa kasvatustietoisuutta. Kasvatustietoisuuteen liittyy myös ihan sellainen ajantasainen tieto ja tuntemus lapsen kehityksen eri vaiheista ja kehitystehtävistä ja siitä, että miten ne näkyy siinä lapsen käytöksessä ja ilmaisussa ja mitä ne tarkoittaa siinä vanhemman ja lapsen välisessä suhteessa. Vanhempana oleminen ja vanhempana toimiminen voi kuulostaa kanssa jotenkin keinotekoiselta, mutta lyhykäisyydessä ja sillä vanhempana toimimisella tarkoitan tässä kohtaa sitä, että sitä omaa arjen vanhemmuutta voi tarkastella semmoisten ihan niin kuin tekemisen ja tilanteiden ja tapahtumien ja käytäntöjen kautta. Pohtimalla sitä, että miten eri tilanteissa meidän perheessä tehdään tai miten meillä on tapana asiat tehdä, että mitkä niitä meidän käytäntöjä ja tapoja on. Ja vanhempana olemisella viitataan sitten siihen lapsen ja vanhemman ainutkertaiseen suhteeseen ja siinä tapahtuvaan vuorovaikutukseen. Siihen, että mitä siinä lapsen ja vanhemman välisessä kommunikaatiossa ja viestinnässä ja vuorovaikutuksessa tapahtuu ja mikä sen vuorovaikutuksen laatu on. No, tärkeänä teemana todellakin tällä luennolla on se, että on hyvin tärkeää, että me vanhempana tunnetaan sitä meidän omaa kasvuhistoriaa ja sitä kiintymyshistoriaa. Ja sillä on suuri merkitys siihen, miten me ollaan ja toimitaan vanhempina tänä päivänä. Voi olla, että siellä meidän omassa lapsuudessa ja nuoruudessa on sellaisia vaikeita kokemuksia. Siellä voi olla niin kuin jopa erilaisia väkivallan tai laiminlyönnin kokemuksia, mutta jotkut kokemukset, jotka on niin kuin jäänyt suuriksi ja merkityksellisiksi ja aiheuttaa sellaisia niin kuin valtavan suuria tunteiden vyöryä tänä päivänä. Ne nousee helposti pintaan erilaisissa tilanteissa. Ja oleellista on se, että vanhempana pystyy itse tunnistamaan ja jollain tapaa niin kuin ratkaisemaan ja
käsittelemään, läpikäymään niitä omaan lapsuuteen tai kasvuhistoriaan liittyviä, vaikkakin hyvin, joskus hyvin vaikeitakin asioita, jotka horjuttaa oman tasapainoa ja nostaa esille niitä vahvoja tunteita. Ja se tarkoittaa sitä, että vanhempana pystyn itse tietoisesti muistamaan ja muistelemaan niitä ja pohtimaan ja tarkastelemaan niitä. Eikä ne enää tänä päivänä tässä hetkessä vyöry ja valtaa aikuisena mun mieltä. Ja silloin kun on niin kuin ne omat kipukohtansa tunnistanut ja jollain tapaa työstänyt ja läpikäynyt, niin on mahdollista sitten kohdata myös ne lapsessa heräävät vaikeat tunteet ja haastavat tilanteet ja silti pysyä turvallisena aikuisena, että asettua siihen lapsen rinnalle, niin kuin auttaa lasta säätelemään niitä omia vaikeita tunteita ja vaikeita kokemuksia. Kaiken kaikkiaan on siis tärkeää pysähtyä aika ajoin tarkastelemaan, että millainen se oma päällimmäinen siinä arjessa vallitseva tunne on. Ja keskustella siitä, puhua, jakaa sitä jonkun toisen aikuisen kanssa. On se sitten puoliso tai ystävä tai omat vanhemmat tai vaikka neuvolan terveydenhoitaja tai päiväkodissa lapsen oma hoitaja. Mutta että kaikki me vanhempina koetaan välillä hyvin haastavia ja raskaita ja semmoisia voimavaroja kuluttavia tunteita, jotka kuormittaa meitä. Mutta että mikä se pitkässä linjassa ja viikkojen ja kuukausien ja vuosien aikana se vaakakupin tasapaino on, että painaako enemmän ne iloiset ja hyvältä tuntuvat positiiviset tunteet olla lapsen kanssa vai tuntuuko se arki niin kuin pitkään sellaiselta raskaalta ja kuormittavalta. Ja silloin jos tunnistaa, että niissä omissa voimavaroissa on niin kuin korjaamisen tarvetta tai tuntuu hyvin uupuneelta tai huomaa toimivansa lasten kanssa jotenkin, niin kuin, että enhän mä näin halunnut tehdä, että paljon kokee esimerkiksi syyllisyyttä, niin on hyvä pysähtyä puhumaan jonkun kanssa. No sitten mennään varsinaisesti tämän päivän aiheeseen siihen, että mikä nykyisen tiedon valossa tiedetään olevan siinä lapsen kasvatuksessa lapsen näkökulmasta haitallista. Sellaisia asioita ja elementtejä, mitkä vaarantaa jollain tapaa sen lapsen hyvän kasvun ja kehityksen. No, me lähdettiin liikkeelle noista lapsen tarpeista ja voidaan niin kuin ajatella, että mikä tahansa semmoinen aikuisen toiminta, mikä ei riittävissä määrin jollain tapaa tue sen lapsen tarpeisiin vastaamista. Sellainen vuorovaikutus, joka jatkuvasti pitkäaikaisesti tuottaa lapselle kokemuksia turvattomuudesta, arvottomuudesta ja sellaisesta ei-rakastetuksi tulemisesta. Kasvatuksessa haitalliset elementit voidaan jakaa joko henkisiksi muodoiksi tai fyysisiksi muodoiksi. Ja mä puhun tässä luennolla ihan väkivallasta ja lapsen tarpeiden laiminlyömisestä. Lapselle tietysti haitallista on kaikki erilaiset väkivallan tai laiminlyönnin kokemukset, mutta erityisesti vanhempien tekeminä ne on haitallisia siksi, että se suhde vanhempaan on se suhde, josta lapsella on oikeus odottaa turvallisuutta, läheisyyttä, rakkautta ja iloa ja hellyyttä ja hyväksyntää. Silloin kun vanhempi käyttää erilaisia väkivallan tai laiminlyöntimuotoja lapsen toiminnan säätelemiseksi, lapsen ohjaamiseksi, lapsen rankaisemiseksi tai sitten sen oman valta-aseman tai vallan tunteen ylläpitämiseksi, niin silloin me puhutaan kuritusväkivallasta. Mulla on tässä jäsennys siitä, että mitä kaikkia nämä erilaiset muodot pitää sisällään. Eli meillä on tuossa
kahdessa ylimmässä laatikossa näitä kasvatuksessa haitallisia fyysisen tekemisen, eli väkivallan tai tekemättä jättämisen, eli laiminlyönnin muotoja. Ja näissä kahdessa alimmassa laatikossa on sitten kasvatuksessa haitallisten väkivallan tekemisen, eli henkisen väkivallan muotoja, ja kasvatuksessa haitallisen tekemättä jättämisen, eli henkisen laiminlyönnin muotoja. Mennään sitten lyhyesti tarkastelemaan, että millaisia asioita nämä pitää sisällään. No, fyysisen väkivallan muodot on varmasti monelle aika ilmeisiä. Sillä tarkoitetaan yksinkertaisesti sitä lapsen kehoon kohdistuvaa voimankäyttöä, jolla aikuinen aiheuttaa lapselle kipua tai epämukavan olon. Ja ehkä sellaisia perinteisiä muotoja on niin kuin tukkapöllyt, luunapit, läpsimiset, tönimiset, repimiset. Myös tällainen lapsen kovakourainen käsittely voi olla fyysistä väkivaltaa. Esimerkiksi lapsen syömään pakottaminen on fyysistä väkivaltaa. Lähtökohtana on se, että lapsella on aivan ehdoton oikeus fyysiseen koskemattomuuteen, ja kuritusväkivalta on myös lailla kiellettyä. Mun viesti on se, että lapsen voi kasvattaa aivan täysin ilman fyysisen väkivallan käyttöä. No, niitä fyysisen laiminlyönnin muotoja on sitten kaikki ne teot, joista jostain syystä lapsen fyysisistä perustarpeista ei huolehdita. Esimerkiksi ruoan suhteen, säänmukaisen vaatetuksen suhteen, unen tai levon suhteen, ja esimerkiksi se, että lapsen kuuluu saada terveydenhoitoa, päästä lääkärille silloin, kun hänen tarvitsee päästä, ja lapsen kuuluu saada koulutusta. Jos ajatellaan sitten kasvatuksellisina keinoina tai lapsen rankaisemisen keinoina, niin esimerkiksi se, että lapsi lähetetään illalla nukkumaan ilman, että saa iltapalaa, saa ruokaa, tai lapsi laitetaan vaikka ulos viileeseen säähän parvekkeelle rangaistuksena ilman asianmukaisia varusteita. Ja on tärkeää tuntea, mitkä on ne oman lapsen toisaalta iänmukaiset, että toisaalta yksilölliset tarpeet, jotta pystyy huolehtimaan siitä, että ei tule laiminlyöntejä. No, mitä sitten ne henkisen väkivallan muodot on? Kaiken kaikkiaan niillä kuvataan niitä lapsen ja vanhemman välillä arjessa tapahtuneita asioita ja ihan niitä tilanteita. Kasvatuksessa lapsen näkökulmasta haitallista on se, että aikuinen uhkaa, pelottelee väkivallalla tai muulla tavalla pelottelee lasta. Se, että vanhempi loukkaa lasta, nimittelee tai haukkuu häntä tai ihan sitten nöyryyttää tai jollain tapaa alistaa lasta. Haitallista on myös lapsen eristäminen muusta yhteisöstä tai se, että lapsi jollain tapaa tulee näkymättömäksi. Henkistä väkivaltaa voi olla myös se, että aikuinen käyttäytyy aggressiivisesti, vihamielisesti, jotenkin on suuttunut ja käyttäytyy uhkaavasti ilman, että hän kohdistaa lapseen niin kuin fyysistä väkivaltaa. Ja lapsi kokee silloin tuntee olonsa uhatuksi ja hyvin turvattomaksi. Ehkä vähiten yleisesti tunnettu muoto on tämä henkisen laiminlyönnin muoto. Ja henkisellä laiminlyönnillä kuvataan sitä lapsen ja vanhemman välistä suhdetta ja vuorovaikutusta. Ja nyt kun muistetaan sieltä luennon alkupuolelta, että mitkä oli niitä lapsen perustarpeita tunne-elämän kasvuun ja sosiaaliseen kasvuun liittyen, niin henkisen laiminlyönnin kohdalla jostain syystä näistä tarpeista ei huolehdita. Esimerkiksi se, että vanhempi ei ole, vaikka hän olisi fyysisesti läsnä, niin hän ei ole lapsen käytettävissä tai lapsen saatavilla. Tai että vanhempi suhtautuu lapseen kielteisesti, hänen asenteensa
lasta kohtaan on hyvin kielteinen, että lapsi on syntipukki vaikeuksiin tai lapsi on paha ja lapseen voidaan suhtautua jopa vihamielisesti. Se, että sieltä vanhemman ja lapsen välisestä suhteesta puuttuvat se lämpö ja läheisyys ja niin kuin hellyys ja hyvä kohtaaminen. Että lapsi voi muutoin olla puettu viimeisen trendin mukaisesti ja hänen fyysisistä tarpeistaan huolehditaan, mutta sitten ne tunne-elämän tarpeet on jollain tapaa sivussa. Lapsen ylisuojelu voi olla myös henkistä laiminlyöntiä ja silloin, jos se on niin kuin hyvin vakavaa, että se ei mahdollista lapselle esimerkiksi vertaiskontakteja. Lapsella on tarve tutustua muihin lapsiin ja olla tekemisissä muiden lasten kanssa, jotta hän oppii sosiaalisia taitoja ja toisten kanssa olemista. Vanhemman henkinen laiminlyönti voi saada lapsen tuntemaan itsensä arvottomaksi, ei toivotuksia, ei rakastetuksi. Olemme diassa 20 ja nyt kun puhutaan siitä, että mikä on kasvatuksessa haitallista tai mikä on väkivaltaa tai laiminlyöntiä, niin on tärkeää myös mainita, että mikä ei ole sitä kasvatuksellista väkivaltaa. Ja sitä ei ole lapsen ohjaaminen tai lapsen rajoittaminen tai estäminen silloin, kun vanhempi ei pyri eikä aiheuta lapselle kipua. Ja lapselle syntyy sen tilanteen jälkeen kokemus siitä, että hän on tullut suojelluksi ja hän on turvassa. Esimerkiksi se, että lasta tarttuu kädestä, jos hän meinaa juosta auton alle. Tai että esimerkiksi rimpuilevan vastentahtoisen lapsen kantaa ulkoa sisälle tai vaikka kaupasta ulos. Se, mikä määrittää sitä, että onko joku tapahtuma lapsen näkökulmasta niin kuin ikään kuin väkivaltaa tai aggressiivista, niin sitä määrittää, se raja voi olla hiuksen hieno ja sitä määrittää se vanhemman oma tunnetila. Se, että jos se lapsi meinaa juosta sinne auto alle ja vanhempi nappaa häntä kädestä, niin onko vanhempi vihainen lapselle esimerkiksi sen jälkeen, jolloin niin kuin lapsi kokee, että häntä torutaan jostain asiasta tai niin kuin häntä rangaistaan jostain asiasta. Vai onko sitten niin, että vanhempi asettuu siihen lapsen rinnalle selittämään, mistä oli kyse ja pitää lapsen fyysisesti turvassa. No, kuinka yleistä sitten kasvatuksessa tapahtuva väkivalta ja laiminlyönti on? Meillä on erilaisia tietolähteitä. Mä käyn hyvin nopeasti tämän dian tässä läpi. Kaiken kaikkiaan tiedetään, että noin puolet suomalaisista lapsista kokee tällä hetkellä tänä vuonna 2014 kotonaan sellaisia väkivallan tai laiminlyönnin muotoja, jotka on lapsen kasvussa ja kehityksessä haitallisia. Ja mitä siitä sitten seuraa, jos vanhempi käyttää tällaisia keinoja? No, kaiken kaikkiaan pienen lapsen kasvu ja kehitys on hyvin kokonaisvaltaista. Mitä pienemmästä lapsesta puhutaan, niin sitä enemmän niin kuin perustavaa laatua olevia ne vaikutukset on. Et jos ajatellaan, että siinä ensimmäisen 3 vuoden aikana on niin kuin kaikkein kiihkein ja tärkein vaihe siinä lapsen aivojen ja keskushermoston kehityksessä, niin jos lapsi kokee väkivaltaa tai laiminlyöntiä, niin niillä on niin kuin hyvin vakavat vaikutukset siihen lapsen myöhempään elämään. Ja tietysti nämä kokemukset sitten ennen kaikkea häiritsee niitä lapsen omien säätelykeinojen kehittymistä, sitä, että lapsi itse pikkuhiljaa oppii siinä aikuisen turvallisessa ohjauksessa säätelemään omia tunteitaan ja säätelemään omaa käytöstään. Jos ajatellaan näitä perinteisiä kuritusväkivallan muotoja, niin tottahan on, että siinä lyhyellä aikavälillä ja nopeasti esimerkiksi väkivallan keinot voi saada lapsen tottelemaan ja tekemään niin kuin aikuinen sanoo, mutta sitten on tärkeää muistaa, että mikä se mekanismi siellä takana on, että lapsen toiminnan motiiveina on pelko ja turvattomuus ja esimerkiksi hätä siitä, että vanhempi hylkää hänet tai että vanhempi satuttaa uudestaan.
erityisen vahingoittavaa on että todellakin, että se sama ihminen, jonka pitäisi tarjota näitä hoivan, turvan ja rakkauden kokemuksia, on pelottava. No, lapsen käytöksessä ulospäin tällaiset kokemukset voi näkyä esimerkiksi levottomuutena, uhmakkaana tai aggressiivisena käytöksenä tai sitten toisaalta vetäytymisenä ja ahdistuneisuutena. Ne voi näkyä lapsen uneen liittyvinä häiriöinä tai sitten syömiseen liittyvinä häiriöinä, erilaisina epämääräisinä kiputiloina tai sitten lapsen kasteluna ja myöhemmissä vaiheissa vaikeutena keskittyä. Ja ennen kaikkea ne sitten tuottaa lapselle käsitystä itsestään osaamattomana, arvottomana, huonona ihmisenä. Vanhemman tavat kasvattaa leimaa koko perheen vuorovaikutussuhteita. Ja myös väkivallan ja laiminlyönnin kokemukset leimaa sen perheen toimintaa. Ja sitten on tärkeää muistaa sellainen, että turvaton lapsi ei opi. Et silloin kun se lapsen huomio ja energia ja lapsen voimavarat menee sen voimakkaan tunnekuorman kanssa selviämiseen ja lapsi kokee olevansa turvaton, niin yksinkertaisesti lapsen aivot on sellaisessa tilassa, että uusia asioiden muistaminen ja oppiminen ei ole mahdollista. Lapsi tarvitsee sellaisen turvallisen ja rauhallisen tilanteen, jotta hän sitten pystyy kuulemaan ja ymmärtämään ja painamaan muistiin sen, että mitä aikuinen sanojen avulla haluaa hänelle viestiä. Ja käykin sitten niin, että niissä tilanteissa, kun vanhempi käyttää väkivaltaa tai laiminlyönnin keinoja, niin lapsi oppii jotakin ihan muuta kuin se, mitä me halutaan hänelle opettaa. Lapsi oppii esimerkiksi sen, että toisen satuttaminen, uhkaaminen, raivoaminen on sallittua. Se on sallittu keino ratkaista ristiriitoja ihmisten välisissä suhteissa, ratkaista riitoja ja erimielisyyksiä. Lapsi oppii sen, että häntä voi satuttaa ja että elämässä voi joutua pelkäämään. Ja se voi näkyä esimerkiksi sitten lapsen kaverisuhteissa, vertaissuhteissa myöhemmin. No, mitä sitten tilalle? Lähdetään pohtimaan sitä, että mitä on niitä semmoisen positiivisen ja myönteisen ja kannustavan vanhemmuuden elementtejä. Ja mä lähden tässä kahdesta eri näkökulmasta. Eli toisaalta siitä, että niin kun, me voidaan tehdä jotain asioita tässä ja nyt, mutta toisaalta meidän tarvitsee vanhempina tehdä muutoksia ja tarkastella itseämme ja toimintaamme niin kun pitkäjänteisesti. Ja ajatuksena mulla on tässä sellainen, että me aikuisina kehitetään itseämme paitsi ammattilaisina omissa työssämme, myös esimerkiksi urheiluharrastuksissa me asetetaan tavoitteita ja me treenataan. Muissa harrastuksissa me niin kuin halutaan kehittyä paremmaksi. Me myös huoletaan parisuhdetta, ikään kuin nähdään sen merkitys ja pidetään tärkeänä sitä, että me osataan puolisoina niin kuin kommunikoida paremmin ja tulla toimeen keskenämme. Niin samalla tavalla on mahdollista kehittää itseään vanhempana, lisätä sitä omaa ymmärrystä, päivittää omia tietojaan ja huoltaa sitä suhdetta lapseen, tarkastella omaa asennetta ja tarvittaessa sitten pyrkiä semmoisiin tietoisiinkin muutoksiin. Kaiken kaikkiaan tavoitteena on se, että se lapsen ja aikuisen välinen turvallinen ja myönteinen ihmissuhde on semmoinen peruskivi, josta lapsi kasvaa ja kehittyy ja josta hän ponnistaa maailmaa, niin rakennetaan ja ylläpidetään sitä ihmissuhdetta. Ja toisaalta nähdään tärkeänä, että siinä lapsen ja vanhemman välisessä vuorovaikutuksessa olisi paljon sitä iloa ja hyväksyntää ja hellyyttä, empatiaa ja kunnioitusta ja kannustusta. Hyvässä tilanteessa vanhemman asennetta leimaa tällainen uteliaisuus. Hän avoimen uteliaasti asettuu kuulemaan ja kuuntelemaan lasta ja seuraa lapsen aloitteita. Toisaalta hän suhtautuu empaattisesti lapsen kaikkiin tunteisiin ja hyväksyy lapsen omana itsenään, sellaisena kuin lapsi on. Ja lapselle ominaista, kaikkein ominaisinta on leikki. Ja
meidän vanhemmillekin olisi joskus erittäin tarpeellista, että asettuttaa siihen leikkiin mukaan ja niin kuin meidän asenne olisi sellainen leikkisä ja iloinen. Ja jälleen kerran se, että arki on sellaista hyvin vakaata ja ennakoitavaa. Ja sitten on tärkeää, että vanhempina pidetään huolta meidän omasta hyvinvoinnista. No, sitten on vielä niitä tilanteita, joissa kerta kaikkiaan hermot meinaa mennä. Joo, kiitos. Olemme käyttäneetkin paljon tänä aikaa, mutta muutaman dian tästä käyn lyhyesti vielä läpi. Eli mitä sitten, kun tilanne on päällä, hermot meinaa mennä, kerta kaikkiaan on niin, niin haastavaa niiden lasten, jotta joku siinä lapsen käytöksessä tai lasten ilmaisussa haastaa meitä, niin mä ajattelen, että ensin on tärkeää se, että pystyy tunnistamaan itsessä, mikä on se oma tunnetila, joka siinä nousee. Että pystyn tunnistamaan mun kehon reaktioissa sen, että nyt olen suuttunut. Tarkoittaako se, että nyrkit lähtee puristumaan tai koko keho käy jännittymään tai asento, eleet on tietynlaiset, mutta että pystyy itsessään havaitsemaan sitä, että mikä on se oma tunne. Ja sitten ihan lähtee liikkeelle siitä, että pyrin muuttamaan sitä omaa tunnettani, lähteen ratkaisemaan tätä tilannetta. Ja paras ja nopein keino siihen on ihan hengittäminen. Niin vanhalta ja vähän kliseiseltä kuin se kuulostaakin. Eli se, että hengittää muutaman kerran syvään sisään ja sille rauhallisesti hitaasti ulos. Ja sitten sen jälkeen, että vanhempana lähden kuuntelemaan ja kuulemaan sitä, että mitä se lapsi tässä tilanteessa mulle viestittää tai sanoo, että sen lapsen käytöksen takana on aina joku tärkeä tarve. Ja mä hyväksyn sen lapsen tarpeen ja sen lapsen tunteen ja pyrin suhtautumaan vanhempana siihen empaattisesti. Lapsen sylin ottaminen on hyvin tärkeää ja hyvä keino. Se, että se sylissä oleminen ja silitys rauhoittaa lasta, niin kyse myös rauhoittaa meitä vanhempia. Samalla estetään ne lapsen potkut ja lyönnit, suojellaan lasta satuttamasta ketään itseään tai muita ympäristössä. Ja tärkeää on, että näiden tilanteiden jälkeen niin vanhemman vastuulla on palauttaa se vuorovaikutus myönteiselle raiteelle. Osoittaa lapselle, että hyväksyn sut ja olet rakas huolimatta siitä, mitä tässä tapahtui. Mulla on tässä lopuksi vielä muutama dia ihan konkreetteja kysymyksiä, joita tarkastelemalla ja joihin kysymyksiin vastaamalla, esimerkiksi puolison kanssa yhdessä tai toisten vanhempien kanssa, niin voi lähteä sitten tavoittaa, että millä tavalla tällä hetkellä, miten siinä mun vanhemmasta elää tämmöisen myönteisen ja kannustavan vuorovaikutuksen ilmiöt ja miten paljon siinä on sitten sitä lapsen hyvää kasvua ja kehitystä kannattelevaa. Joo. Katsotaan sitten, täällä on kysymyksiä. Miten mä pääsen tästä tuolta? Palata laiminlyöntiin, eli mitä se pitää sisällään. Meillä on tässä ihan pari minuuttia aikaa. Mä kaivan tästä esille sen dian, tämän dian. Laiminlyönnillä kaiken kaikkiaan siis tarkoitan sitä, että kun alussa käytiin läpi niitä lapsen tarpeita, jotka liittyy siihen lapsen fyysiseen kasvuun tai kehitykseen tai sitten siihen lapsen tunne-elämän kasvuun tai sosiaaliseen kasvuun tai kehitykseen, niin kuin yksinkertaisesti laiminlyönnillä tarkoitetaan sitä, että syystä tai toisesta vanhempi ei vastaa niihin lapsen tarpeisiin. Että ne lapsen tarpeet ei tule tyydytetyksi. Ja todellakin niin kuin, nämä voi olla niitä fyysisiä, lapsen fyysisiin tarpeisiin vastaamista tai sitten tässä diassa 19 näiden lapsen tunne-elämän ja sosiaalisiin tarpeisiin vastaamista. Ja mulla on tässä diasta muutama esimerkki ja muutama näkökulma, että millaisia ilmiöitä tai millaisia niin kuin käsitteitä näitä voi tavoittaa. Toivottavasti tämä
vastasi tähän kysymykseen. Joo, eli kalvon 19 kohdalla. Joo. Tästä voi lisätietoa ihan googlettamalla. Emotionaalinen laiminlyönti, psyykkinen laiminlyönti, henkinen laiminlyönti, niin löytää lisätietoa. Mutta kello alkaa olla 14 ja meidän pitää tänään lopetella luento tähän. Kiitokset suuresti, kun kuuntelitte.